Dois. Eli sitä analytiikka ja lisenssit. Semmoinen hommahan tässä on nimittäin, että kun se web-sovellus saadaan sitten jossain vaiheessa pyörimään, niin olisi se tietysti kiva tietää, että kuinka moni ihminen sitä käyttää, miten se sitä käyttää, käytetäänkö sitä mobiilisti, millä selaimilla sitä käytetään, mikä on se sisältö, mikä on niin kuin ehdottomasti tärkein, kuinka monta sivua kerralla katsotaan, jne. Jotta sitä palvelua voidaan kehittää, niin tietysti tällainen statistiikka ja analytiikka, niin näähän on tärkeitä asioita. No totta kai me voidaan koodata sinne meidän sivulle ihan mitä vaan, eli siellä voitaisiin aina kun sivulataus tulee, niin pistää talteen johonkin tietokantaan, että tätä sivua on nyt ladattu ja jonkunnäköinen JavaScript-kikkara sinne, että siinä sivulla oltiin näin ja näin monta minuuttia, sekuntia, yms. Mutta on siinä aika koodaaminen ja miksi sitä koodaisi, kun valmiitakin palikoita on kerran olemassa. Eli esimerkiksi kaksi tällaista kuin AV-Stats ja Webalizer, niin ne analysoivat siellä sivustolla pyörähtäviä käyttäjiä, tarjoavat heistä tietoa, miten kävijämäärät on kasvanut. Eihän ne koskaan tietysti laske, millä selaimilla surffataan. Eli nämä löytyy ja sitten löytyy vielä tuollainen hieno kuvakin tuosta. T-palvelut vaan mainostaa täällä AV-Statsin sivuilla. No mikäpä siinä. Joka tapauksessa tämä on aika laaja ohjelma. Jos otatte käyttöön jonkun webbihotellin, niin siellä todennäköisesti pyörii AV-Stats, eli te pystytte katsomaan oman sivustonne tilastoja. Ja ne tilastot nyt AV-Statsilla, ne näyttää niin kuin tällaisilta. Eli tässä on nyt siis tällainen demo. Demosivusto, missä voi käydä katsomassa oman sivuston webbihotelli tilan tarjoaa ja tarjoaa tällaisen ihan vastaavan palikan, jota voi käydä katsomassa. Eli tuossa on niinku kävijämäärät. Tässähän on ollut selkeästi kasvussa. Aina kävijämäärät vaan kasvaa. Päivät kuukaudessa ja kaiken näköistä tällaista, minä viikonpäivänä tullaan eniten ja minä tuntina, no tässä näkyy sulla vaan nyt tosi 11 aikaa, mistä tullaan, no unknown on kaikkein suurin näköjään ja tässä kuitenkin Ranska on käyttänyt ihan ylivoimaisesti eniten kaistaa tässä, eli tuolla on käynyt jotain botteja ilmeisesti ja sitten Jenkeistä käsittämättömän vähän kaistaa, vaikka sieltä on tullut botteja näköjään. Tämä on ilmeisesti vähän tällainen ranskalaisempi sivu tuolta. Voidaan päätellä, että tämä vähän niin kuin Ranskaan liittyy, joten sieltä on tullut kika tolkulla. Tai sinne siirretty tavaraa. Tuossa on myös Saksassa aika paljon ja muut on sitten melkein saman verran. Sitten siellä on nyt robotteja tietysti käynyt. Kuinka kauan siellä sivustolla on oltu? Eli 80% sivuvisiteistä on ollut vaan maksimissaan 30 sekuntia. Tämä on ihan sinänsä looginen, jos tuohon nyt sisältyy botit. Ja eihän siellä sivuissa loppupeleissä harva siellä viihtyy niin kauan, mutta jotkut viihtyy sitten. Ja tietysti nehän ne on ne, joita halutaan sillä sivustolla palvella. Mitä on ladattu? Näkötään PDF on tarjolla. Millä on käyty? No Windowsilla on tässä 60,3%, Macillä 12, Linuxilla 15, eli ihan tuollainen suht ok, ja Amiga OSlla kyllä. iOSlla, miten tässä ei niinku Androidia ollenkaan, onko se niputettu tuonne Linuxin alle todennäköisesti sitten. Ja mitä selaimia käytetään? No yllätys Chromea käytetään, maailman suosituin selainta. Firefox tulee näköjään tässä kakkosena ja IE:llä ei hirveästi pelivaraa ole. Eli tämä AV-Stats on tällainen systeemi, tämän voi siis ladata itselleen ja asentaa sitten omalle sivustolle käyttöön. Sitten on tällainen Webalizer, joka on esimerkiksi Microsoft Free, niinhän tuo kyllä tuo äskeinenkin on, mutta olisikohan täällä jotain kuvia.
No tälläkin pystyy kuitenkin analysoimaan. Analysoimaan, niin kuin huomataan, niin tämähän on aika törkeä vanha. Vanha tuolta ensimmäiset versiot tulee 90-luvun puolelta. Sivustokin näyttää suoraan 90-luvulta. No, se toimii ihan hyvin, ei siinä mitään. Ja mitäs me saataisiin tämä nyt koko ruututilaa noin. Sitten tietysti on Google Analytics. Eli jos ei halua asentaa tuollaisia mitään niin omalle palvelintilalle ylimääräistä koodia ja luottaa Googleen, ei pelkää sitä, niin sitten tietysti on tarjolla Google Analytics. Ja tässähän riittää, että me lisätään tasan yksi JavaScript-koodi sinne mukaan sinne sivustolle, niin sen jälkeen Google Analytics analysoi kaiken sen, mitä siellä sivustolla tapahtuu. Eli tässä on aikoinaan oli tällainen työprojekti, jolla saitilla pyöri Google Analytics, eli tämä on nyt vähän vanhaa dataa, tämä on vuodelta 2012-2013, eli täällä on nyt käynyt tuossa esimerkiksi kevään aikana keskimäärin päivässä on ollut sellaista, mitähän tuossa nyt olisi 10-20, tuossa on ollut aika aktiivinen jakso. Mutta sitten tuolla on tuollainen, hiiri lähtee valtelemaan omia, tuollainen kiva piikki, missä on ollut 28. toukokuuta 2013 on ollut tuollainen 600 käyttäjän piikki, ja sitten tämä on hiljentynyt projekti tietysti kyllä loppukin tuossa noin, että semmonen. No siellä nyt tällä ajanjaksolla on ollut 22 000 sivuston näyttöä ja 7 000 kävijää. Suurin osa on ollut uusia kävijöitä, eli hirveän moni ei ole palannut sinne. No mistä, minkä näköisiä kieliä selain on raportoinut? No englanti on näköjään ollut dominantti, sitten siellä on Puola, Tsekki, Suomi, Venäjä. Tämä oli tämä sivusto siis lähinnä suomalaisille ja venäläisille, oli myös englannin kielellä. Sitä voi sitten kysyä, että miksi puolalaiset ja tsekit on siellä käynyt. Eli tämä on tämä Google Analyticsin päänäkymä. Tällaista se tarjoaa. Tässäkin keskimääräinen session pituus on itse asiassa aika pitkä, se on yli 2 minuuttia. No toisaalta tämä sivusto tarjosi myös sellaista sisältöä, mikä oli vähän pidempää, että sitä ei ihan muutamassa sekunnissa lukenut. Sitten teknologiahan aina kiinnostaa, eli minkä näköisillä selaimilla ja kumppaneilla tänne on tultu. Eli Firefox on ollut näköjään suosituin selain. Saataisiko tuolta joku kiva palkki? Ja mitä sitten tarjosiko tuo jotain muuta informaatiota? No ei, katsotaan tuolta palkkia. Eli yllätys, yllätys, Firefox onkin ollut. No tää on, tässä mennään nyt pari vuotta taaksepäin, eli Chromen käyttöhän on koko ajan kasvanut. Täällä Firefoxilla on ollut 45% ja sitten IE ja Chrome on tullut 21%. Ja käyttöjärjestelmäpuolella no Windowsilla on ollut tuossa vielä 80%. Sitten Linux, iOS, Mac. Voidaan katsoa, minkälaisilla resoluutioilla sinne on surffattu. No aika. Sitä ihminen voisi nyt miettiä, että onko tuo nyt sitten joku telkkarilla surffattu noin paljon kuin pikkasen pienempi resoluutio. No, siinä niitä nyt kuitenkin on, eipä tuossa mitään kummosempaa. Kuten sanottu, tämä on nyt pari vuotta vanhaa dataa. Ei ole tässä nyt Full HD-kärjessä. Mitäs muuta? No, värimäärät ruudulla, no se on nyt yllätys, yllätys, täydet värit käytössä melkein kaikilla. Yllättävän paljon 16-bittisiä värejä. Flashista me ei ole kiinnostuneita. Minkä näköistä nettiä? No, aika paljon näköjään Loasilta tultu. Eikö siis Lutilta tultu? No, on tultu Loasiltakin näköjään. Elisa DNA tai sitten jostain mistä lienää nyt onkaan. Kuka tämä on, onko tämä joku venäläinen tai vastaava, en tiedä. Tuolta löytyy erillinen mobile-juttu, eli miten sieltä mobiilista on tultu. Eli tässä nyt kun puhutaan kuitenkin taas kerran siitä pari vuotta vanhasta datasta, niin desktop on ollut aika dominantti. Itse tuossa oman kotskaportaalin tosiaan päivitin responsiiviselle designille sen takia, koska mulla siinä yhdessä vaiheessa mobiili oli jo desktopia suositumpi, niin koin, että kyllähän se nyt pitäisi vihdoin viimein jaksaa päivittää responsiivinen design käyttöön. Ja niin se kannattaakin tietysti. Niin tosiaan, mistä nämä ihmiset on tänne tullut tänne sivustolle? Suomesta, Israelista ja Ranskasta. Mielenkiintoinen juttu. Jenkkilä
Venäjä, Kiina, Saksa, no semmosia juttuja, joo. No, mutta siis tällainen on Google Analytics, tällaisia saa sivuston käyttäjistä aika paljon irti, minne ne on tullut, mitä ne on hakenut. User flow, bla bla bla. Täältä voisi lähteä arpomaan, että mistä on tultu. 403 on aloitettu. Täällä tosiaan Drupalin päällä pyörivä sivusto, joten täällä on Node tätä. Eli tällainen flow sieltä on esimerkiksi saatavissa. No, semmonen. Sittenpä tietysti tähän analytiikkaan liittyy myös tällainen, eli me voidaan analysoida sitä käyttäjän syöttämää dataa, eli monella sivullahan on CAPTCHA-testi, eli pyydetään kirjoittamaan jonkun laskun tulos tai joku Googlen kuvassa näkyvä numero, että mikä numero siinä kuvassa näkyy. Eli sillä CAPTCHAlla erotetaan ihminen käytännössä spämmipotista, nyt ihan mistä tahansa, robotista, koodista. Eli jos me käytetään jotain frameworkia, niin todennäköisesti se tarjoaa jonkunnäköisen CAPTCHAn suoraan. Esimerkiksi JII tarjoaa yhdellä rivillä koodia, johonkin formiin tulee CAPTCHA mukaan. Drupalille, WordPressille on tarjolla ties kuinka monet erilaiset CAPTCHA-plukarit, sen kun vaan asentaa käyttöön. Sen lisäksi on sitten tällaisia pilvipalveluita, niin kuin Mollon, jotka analysoi sitä syötettyä dataa ja päättelee siitä, onko kirjoittaja ihminen vai botti. Eli kaikki, mitä sinne saitille kirjoitetaan, se käy täällä Mollomin palvelussa ja palaa sitten takaisin hyväksyttynä tai ei hyväksyttynä. Jos se Mollom toteaa, että tämä ei ole nyt varmaankaan ihmisen kirjoittamaa dataa, niin sitten se tarjoaa sen sinne sit oikein CAPTCHAn, eli sitten sen robotin pitäisi varmistaa, että se ei ole ihminen. Tämä on, yllätys yllätys, tämäkin oli käytössä täällä sivustolla. Eli Mollomin löytyy nyt esimerkiksi WordPressille, Drupalille ihan helposti plugarina, jota voi käyttää Javan, PHP, Rubin, Pythonin, Perlin, .netin kanssa. Eli tämä on ihan jees, mutta tietysti siinä pitää luottaa sitten tietysti siihen, että se data voi mennä tuonne Mollomin palvelulle, että jos siellä on sellaista dataa, mitä ei uskalla sinne laskea, niin silloin tämä ei ole vaihtoehto. Mut muuten ihan kätevä. Jeps. Mitäpä sitten? Sitten vielä puhutaan vähän lisensseistä. Eli nyt kun tätä kurssia on käyty läpi, niin käytännössä kaikkihan, mitä me on käytetty, on on työkalut, kirjastot, frameworkit, alustat. Ne on avoimen lähdekoodituotteissa. Niillä on erilaiset lisenssit. Eli aika paljon käytetään GPL, sitten on Apache-lisenssejä, MIT:tä, BSD:tä. Wikipediasta löytyy tietysti näistä kaikista tarkemmat määrittelyt. Lisenssit on pikkasen erilaisia, että mitä sillä voidaan tehdä, että saako sen ottaa itselle sen tuotteen ja muokata sitä niin, että niitä muokkauksia ei tarvitse palauttaa kansan käyttöön, vai pitääkö se tarjota. Siinä se on yksi ero. Eli tulee olla tarkkana, että jos otetaan vaikka nyt joku järjestelmä tyyli Jaguar tai joku tuo Bootstrap ja muokataan sitä, tehdään siitä siis parempi, niin tuleeko nämä muutokset sitten tarjota eteenpäin vai ei. Yleensähän ne tulee tarjota eteenpäin. Sehän se open sourcen ajatus vähän noin niin kuin on. Niistä pitää olla tarkkana, ja sitten tietysti jos käyttää jotain Microsoftin työkaluja, .NET-juttuja, niin siellähän se koodi on sitten suljettua, ja sitä ei sitten itsekään voi kehittää. Mitä sillä koodilla sitten saa taas tehdä, niin sen Microsoftin lisenssit kertoo, että saako esimerkiksi sitä ajaa moniprosessoriympäristössä, tai kuinka monta käyttäjää voi käyttää sitä järjestelmää. Nämä on tietysti Microsoftilla vähän erilaiset lisenssit. Ja sitten tietysti kun itse tekee jotain, niin jossain vaiheessa tulee tietysti pohtia, että teenkö mä nyt suljetun lähdekoodin tuotetta vai teenkö mä sellaista, että mä avaan sen lisenssin. Eli jos ajatellaan vaikka Drupalia tai WordPressia, on PHP:llä tehty ja PHP on ihan avoin ympäristö, Apache on ihan avoin ympäristö, niin pyörii niiden päällä.
MySQLkin siellä avoimena taustana. Ja tota, niin kuin WordPress, se on ihan käsittämättömän suosittu. 10% maailman webbisaiteista pyörii WordPressin päällä. Ja WordPress on avointa lähdekoodia. Jos ei se olisi avointa lähdekoodia, sitä olisi vapaasti lisenssoitu, niin ei sillä niin paljon kyllä ole sitten käyttäjiäkään. Et se on vähän mitä on. Facebook ei ole avointa lähdekoodia, mutta sillähän on aika paljon käyttäjiä. Mut siinä toisaalta sitä itse softaa jaetaan eteenpäin, vaan sitä jaetaan SaaSina, eli pilvipalveluna. Nämä on niitä asioita, joita web-kehittäjä sitten jossain vaiheessa kuitenkin törmää. Tulee siis huomioida nämäkin asiat koodatessa. Tämmöistäpä tällä kertaa.